Hei, olen yksin yrittäjä ja ohjelmistokehitys Terävä on minun toiminimeni. Tämä video on tehty tekoälysovelluksella ja sen takia aksentti ei ole aivan perinteistä suomea. Videon näyttelijäkin on luotu tekoälyllä minun kuvastani. Olen pitkän linjan IT-ammattilainen ja olen toiminut vuosien varrella eri IT-alan tehtävissä. Koodaajana, tiiminvetäjänä, Scrum Masterina ja tietohallintopäällikkönäkin. Työkokemusta minulle on kertynyt jo yli 20 vuotta. Ohjelmistokehitys ja koodaaminen on kuitenkin ollut minulle aina intohimoni. Koodaamista olen tehnyt pääasiassa Microsoftin työkaluilla. Viimeisinä tekniikoina olen käyttänyt C#-ohjelmointikieltä ja .NET Frameworkia. Ohjelmistojen julkaisualustana on käytetty Azure-pilvipalvelua. Frontend-kehityksessä olen käyttänyt HTML:ää, JavaScriptia ja Bootstrapia. Viime aikoina olen opiskellut myös React Frontend-kehitystä. Mikäli tarvitset apua ohjelmistoprojektissasi, ota minuun yhteyttä sähköpostilla tai yhteystietolomakkeella, joka löytyy kohdasta Yhteystiedot. Keskustellaan lisää tarpeistasi ja katsotaan, voisinko edistää projektisi läpivientiä.